Heipä hei. Nyt on tilaus ihan maksavalta asiakkaalta. Enimmäkseen mä oon rakennellut vaan itselleni. Kyseinen projekti on se, että niillä on ollut kylppärissä tämmöiset lastulevystä tehdyt vedenkestävät feikkipähkinäkaapit, jotka vähemmän yllättäen suihkun lähellä ei olekaan niin vedenkestäviä. Varsinkin se toinen, mikä on vielä siellä seinässä kiinni, on alkanut pettää ihan täysin. Tästä petti saranat ja tuo ovi tipahti. Eli ei ehkä ihan niin laadukkaat kaapit, yllätys, kun lastulevystä kyse. Mutta ne haluaa käytännössä, että mä teen ihan samat. Käytän kaikki nämä osat, mitä pystyn uudestaan, mutta että mä teen sen oikeasta puusta ja oikeasta pähkinästä, eikä tämmöisestä oranssista muovikalvosta, mikä esittää pähkinää. Mitään varsinaista suunnitelmaa mulla ei ole. Mä vaan koitan keksiä, miten nämä on tehty, miten mä teen sen saman tähän oikeaan puuhun ja yritän saada nämä kaikki osat ehjänä. Jotain muutoksia mä teen näistä pikkasen paksummat näistä ulkolaidoista, koska tämmöiset vempulasaranat, varsinkin kun siihen tulee painavaa puuta tilalle, niin ei kestäisi, että mä saan siihen vähän vahvemmat sit tilalle, mutta sisämitoiltaan mä pyrin tekemään sen niin, että se on täysin sama, koska siellä on seinässä valmiit kiinnikkeet, niin erityisesti tämä pystysuunta pitää olla täysin sama, ettei täydy porailla laattoja uusiksi, niin siinäpä mun suunnitelma pitkälti on, eli mä keksin sen sitten lennosta, miten mä ne teen sitä mukaan, kun mä vähän katselen, miten noi on tehty. Jos mun ääni kuulostaa vähän tukkoselta, johtuu siitä, että se on. Mä tässä toivon vielä keuhkoputken tulehduksesta ja poskiontelotulehduksesta, minkä mä sain tuliaisena työmatkalta Jenkeistä tuossa reilu viikko sitten. Mutta anyway, tää projekti alkaa siitä, mistä oikeastaan kaikki muutkin, eli höyläys sekä oikohöylällä että tasohöylällä, palasten leikkaaminen sirkkelillä, eli käytännössä vaan, että saa kaikki suoraksi ja tasaiseksi, että pääsee sitten itse rakennushommiin. Nyt mulla on nämä sivuun tulevat paneelit höylätty ja leikattu näin päin oikeaan mittaan. Ja pieni ero näihin malleihin, mitä mä käytän, niin mä leikkaan näihin sellaiset 4/5 jiirikulmat. Ja mä en ostanut käytännössä yhtään ekstraa puuta, eli nämä leikkaukset olisi parasta onnistua, koska tässä ei ole nyt varaa edes millin heittoon. Hyvä, jos puoleenkaan milliä. Tämän pitää osua hyvin lähelle, niin täytyy yrittää onnistua ekalla. Näissä leikkuissa nyt ei sinänsä ollut mitään ihmeellistä, että käytin sekä mun jiirisahaa että sirkkeliä lähinnä siinä, että pitkät palaset mä vedin tuolla jiirillä, koska se on vähän helpompi. Ja sitten noin niin kuin ylä- ja alalaidat tuommoisella pikkujigillä omalla sirkkelillä. Helppo homma, ei mitään ihmeellistä. Nyt olisi palaset leikattu 4/5 kulmaan kaikki. Eli mä saan nämä rungot tehtyä näistä. Vielä ei ole aika liimata niitä. Tuossa tuli pieniä, ei nyt ongelmia, mutta sirkkeli pikkasen repi noita muutamaa palaa tuolta kulmasta, mutta noin mä saan fiksattua sit liimausvaiheessa hiomalla ja liimaamalla noin yhteen. Mutta vielä ei ole tosiaan aika liimata tätä yhteen, koska tämmöisen kohtuullisen ison tai pitkän systeemin liimaaminen sellaisena on hankalaa, koska sitten kun siihen laittaa liiman, niin alkaa liukua keskenään ja näin, niin mä aion vetää tapit näihin kaikkiin kulmiin, jotta se pysyy kasassa sit, kun mä alan sitä liimaamaan, ja sit mun pitää lisäksi leikata
tuolle takapaneelille sen ura, mihin mä sen upotan. Ja sen lisäksi mä vielä tapitan todennäköisesti nämä hyllytkin, että sit mä voin kasata sen kaiken kerralleen, ne pysyy paikallaan sit liimauksen ajan. Niin jokunen tunti hommaa ennen kuin mä pääsen kokeilemaan, että miten se liimaus itsessään onnistuu, mutta pikkuhiljaa. Nämä tapit ei ole millään tavalla pakolliset, mutta ne helpottaa varsinkin tätä dry fittiä, eli kun mä kokeilen, että kaikki menee hyvin ennen kuin siinä on liimat, niin helpottaa huomattavan paljon, kun tuolla yksin touhuilee. Mä tuun tuossa myöhemmin tällä videolla tekemään semmoset puristusapupalkit, minkä avulla mä olisin todennäköisesti voinut jättää nämä tapitkin pois, mutta tosiaan ne auttaa, ne on nopea ja helppo tehdä, niin käytännössä mä teen semmoset aina. Nyt on kokeiltu ensimmäinen sovitus, kulmat osu yllättävänkin hyvin, ei ole vielä toki liimattu. Ennen liimausta mulla on vielä pari hommaa. Mä haluan laittaa ne sinne sisään tulevat hyllyt myös noilla tapeilla, mutta jotta mä saan niiden paikat katsottua, niin mä tarviin sen takapaneelin kiinni noihin kaappeihin, koska tässä vaiheessa mä en enää halua mitata. Siinä on aina pieni riski, että tulee pieniä mittavirheitä. Eli mä kiinnitän sen takapaneelin noihin ja sen avulla mä leikkaan sitten nämä hyllyt oikeaan mittaan. Ja mä tein tuossa pienen testileikkuun, eli mä vedän jyrsimellä sille takapaneelille tämmöisen uran, mihin se sitten tippuu. Elikkä seuraava vaihe on purkaa noin kaikki, mitkä mä äsken kasasin, vetää ne jyrsimen läpi. Mä kokeilin 3 leikkuulla, tulee siisti jälki, tää on vähän liikaa yhdelle, niin siinä on hetki hinkuttamista, mutta sitten kun se on tehty, sitten mä voin leikata ne takapaneelit ja kiinnittää ne väliaikaisesti, jotta mä pääsen laittamaan noihin ne tapit. Ehkä tässä vielä tänään pääsee liimaamaan. Eli nyt kun on suunnilleen testattu, että kaikki osuu kohilleen niin kuin pitää, niin nyt mä teen noi tommoset apupalikat, mitä mä käytän siinä liimauksessa. Ja nämä on uudelleen käytettävät, mä voin käyttää näitä jatkossa muissakin. Ja mä en hirveän tarkasti nyt selitä, miten nämä tehdään. Mä linkkaan tohon descriptioniin videon Wood Whisperer-kanavalta, joka on itse asiassa erittäin hyvä kanava muutenkin seurata, mutta jos haluatte nähdä kunnon selityksen, miten nämä tehdään ja miksi nämä tehdään näin, niin kannattaa tsekata se video, mikä on linkattu. Cause we
Ja tässä mä nyt sitten pääsen ekaa kertaa kokeilemaan, että toimiiko ne kuten pitää, ja kyllähän ne toimii. Ja mulla ei ole vielä liimaa tässä, että vaikka mä laitan puristimet sun muut kiinni, siinä on vaan pointtina se, että mä haluan kokeilla, että mä tiedän sit itse liimausvaiheessa, mihin tulee mikäkin puristi, että kaikki menee, koska sitten kun sen liiman pistää, niin siinä on se vajaa 10 minuuttia aikaa saada kaikki kiinni, niin yleensä hyvä tapa on testata ja varmistaa ja tehdä tämmöinen kuivaharjoitteluliimaus ensin, niin tässäkin tapauksessa se auttoi sit siihen, kun aletaan oikeasti liimaamaan. Näiden kaappien tilaajat on tuttuja frendejä, pariskunta, jotka omistaa yrityksen, joka muun muassa omistaa tuommoisen VTF-brändin, jonka paitaa mä käytän. Ja VTFltä löytyy vino pino erilaisia tuotteita. Aika lähiaikoina ne on julkaissut puuliiman, mitä mä tässä nyt käytän sit ensimmäistä kertaa. Ja mä tuun myöhemmin käyttämään myös VTFn tuommoista liimamassaa, kun mä kiinnitän ne peilit näihin. Ja käytän saman yrityksen öljyvahaa myös tässä, koska luonnollisesti kun niiltä tämmöiset tuotteet löytyy, niin mä käytän niiden omia tuotteita. Mutta mä oon nämä kaikki ostanut omalla rahalla, eli mistään sponsorihommasta ei ole kyse, mutta mun mielestä oikein sopivaa, kun tilaajat sattuvat tommosen brändin ja tuotteet omistamaan, niin totta kai mä käytän ja testaan samalla sitten, että miten ne toimii. Ja kaikki 3 tuotetta kyllä toimii erittäinkin hyvin. Omaksi suosikiksi ehkä nousi se Woodcare.guidin öljyvaha, mitä mä käytän tuossa myöhemmin, mutta kyllä nämä siis varsinkin se VTFn se liimamassa, se tuntui kyllä olevan myös sellaista kamaa, että sillä voi varmaan liimata vaikka auton seinäänkin. Nyt mulla on kaappien rungot liimattuna yhteensä 4 kappaletta, kun niitä tulee 2 ja ne on 2-osaisia. Nämä 2 on nyt ne, mistä mä teen käytännössä ton, mikä tuossa sivussa on, ja nämä 2 tulee olemaan sitten ne taaemmat osat, mitkä mä teen myöhemmin. Ja ajattelin nyt seuraavaksi, mä hion nämä pinnat kuntoon. Ja sitten mä teen sen osuuden, mikä mua ehkä jänskättää tässä eniten. Eli nämä saranat, nämä tulee samanlaiset, mutta paljon vahvemmat kuin nämä vanhat. Ne pitää ajaa tonne ohuen rungon sisään hyvinkin tarkasti. Tarkasti siinä mielessä ne tulee tänne tarkasti ja sitten niiden pitää olla tasan millilleen samassa kohdassa noissa vastinkappaleissa, koska muuten ne ovet ei taas osu keskenään samaan kohtaan. Ja tämä on oikeastaan, mikäli mä nyt oikein ymmärrän, niin ainoa haastava vaihe jäljellä. Kaikki muu on hyvin simppeli lähinnä, vaan että mä irrotan sitten nuo osat ja kiinnitän näihin ja hion ja viimeistelen, mutta mulla ei ole yhtään varapuuta jäljellä, että jos mä sählään jotain, niin sit mun täytyy käytännössä lähteä ostamaan lisää ja rakentaa nämä kokonaan uusiksi. Niin mä rakennan jonkunlaisen jigin jyrsimelle, minkä mä sitten kiinnitän tähän ja teen, mutta mä en ole vielä ihan keksinyt, miten mä sen teen, mutta katsotaan, se on nyt seuraava vaihe, eli hionta, jigin tekeminen ja sitten se itse jyrsintä. Jos se menee hyvin, niin sitten tämä loppuprojekti pitäisi olla simppeli. Toinen linkki, mikä löytyy tuosta kuvauksesta, on se alkuperäinen, josta mä sain idean tähän jigiin. Eli en suinkaan keksinyt tätä itse. Satuin löytämään tubesta just samanlaisilla saranoilla olevan videon, missä sitten kuvattiin millainen jigi tähän kannattaa tehdä. Niin onneksi näin. No niin, nyt ne on merkattu. Ja nyt mun pitää käytännössä tehdä tämä sama leikkuu 12 kertaa. Ja vähän on sellainen fiilis, että tässä voi nyt sählätä aika pahasti. Mä oon vähän niin kuin luvannut, että olisi valmis tällä viikolla. Jos tämä onnistuu, niin varmasti onkin, koska sitten ei tosiaan ole enää mitään vaikeaa jäljellä.
Mutta ei kai se auta, kun pistää Jyrsin laulamaan, eli mä puristan tän aina nyt näihin merkattuihin kohtiin. Ja sit mä toivon, että se mun terä ei lähde seikkailemaan tai että mä en sählää mitään. Sitten nähdään, missä ollaan. Sitten ei muuta kuin kokeilemaan, eli jigi kiinni ja jyrsimellä läpi. Ja tuossa näkyy myöhemmin, mä käytän semmoista lisäpalikkaa sitten, kun siitä kolosta piti tehdä sellainen kaksiosainen, että siinä on sellainen pieni kieleke tai lippa, että se sarana istuu sinne oikein, mutta toimi paremmin kuin uskoin ja toivoin. Ennen kuin mä pääsen liimailemaan tämän takapaneeli tai takaetupaneeli, miten päin se nyt haluaa ajatella, niin tässä on tämmöinen vanha oksan kohta, mistä se vanha oksa on lähtenyt pois, mutta mä en toki halua, että se jää tämmöiseksi koloksi tähän keskelle tätä kaapirunkoa. Ja mun ajatus on, että mä teen mun taltoilla tästä semmoisen, että se on suora joka sivulta, jotta mä saan laitettua siihen puupaikan sitten. Ja yleensä mä yritän aina etsiä mahdollisimman niin kuin hyvin syykuvioissa matchaavan palan. Ja tässä se voi olla vähän ongelma, toi näkyy sitten myöhemmin tässä läheltä, miltä se näyttää, mutta tää syykuvio kiertää sitä vanhaa oksan paikkaa. Niin löydänkö mä mun hyvin pienestä varastosta just siihen sopivan palan, joka täsmääviä värin kanssa en välttämättä. Mutta eipä se auta, kun käyttää sitä mitä on ja koittaa löytää sopivin.
se paikkaus onnistui kohtuullisen hyvin, tai käytännössä niin hyvin kuin multa on ikinä yksikään paikka onnistunut. Et käytännössä siitä tuli niin täydellinen kuin mun taidoilla saa. Sen jälkeen pieni vesikastelu, joka on aina homma, minkä mä teen ennen viimeistä hiontaa. Mä tässä pikkuhiljaa alan valmistelemaan näitä siihen tilaan, että mä alan lyömään öljyä pintaan, vaikka tässä vielä muutama vaihe onkin, mutta homma lähenee sitä, että pääsee kasaamaan ja viimeistelemään ja sitten jossain vaiheessa myös asentamaan nämä paikalleen. Nyt 2 ensimmäistä alkaa olemaan, ei nyt vielä valmiina, mutta kaikki vaikeat pitäisi olla tehtynä. Seuraava homma, mä teen käytännössä nyt tätä ja tätä, on se, että ne halus, ketkä nämä tilas, niin että mä otan nämä vanhat osat näistä ja kiinnitän ne noihin uuteen. Eli mä otan nämä pois, kiinnitän ne noihin. Ja sitten täällä toisella puolella on koko mittainen peili, minkä mä kiinnitän sitten noihin toiselle puolelle. Mulla ei ole mitään havaintoa, miten se peili on kiinni näissä nykyisissä. Mä toivon, että mä saan sen irti hajottamatta, mutta katsotaan. Sitten kun mä oon nää saanut tehtyä, niin sitten mulla on käytännössä 2 valmiina. Sen jälkeen mä alan tekee näitä 2. Rungot mulla on valmiina, mutta et mä kiinnitän nämä hyllyt ja teen nämä muut hommat. Ja sit onkin se jännityksen paikka, että osuuko noi saranat kohdalleen, niin on tässä vielä jokunen tunti hommaa, mutta kohta pääsee testaamaan. Tässä vaiheessa mä nyt sitten käytännössä tuhosin noin vanhat, että mä pääsin käsiksi noihin sähköihin, koska noi haluttiin siirtää näihin uusiin kaappeihin. Ja kaiken sen jälkeen, kun mä purin ja asensin ne näihin uusiin, niin mun frendi, joka on sähkäri, kävi katsomassa ne johdot läpi ja totesi, että ne ei ole millään lailla suositusten mukaiset siihen käyttöön, mihin ne tässä on tehty, eli sitä ei nyt videoitu, mutta ne itse asiassa meni kaikki uusiksi, eli tuli uudet pistokkeet ja uudet johdot. Asia, mitä mä en olisi itse tajunnut, senpä takia on hyvä käyttää välillä asiantuntijoita hommissa, mistä ei itse ymmärrä. Toinen suositus, mitä mä voisin sanoa, että jos kuppiterä on niin tylsä, että se tuottaa enemmän savua kuin tekee mitään muuta, niin olisi ehkä aika heittää se roskikseen ja hankkia uusi. No, nyt mä oon heittänyt ton kyllä roskikseen, mutta aikamoiset sauhut päästi.
Sitten alkaa olla ihan viimeisiä rakenteellisia asioita. Noissa alkuperäisissä kaapeissa molemmissa oli tommonen luukku, mikä kääntyy 90 asteen kulmaan ja siihen sai sitten jotain tavaraa tilalle. Ja nyt näissä uusissa niin asiakkaat toivoo, että toiseen tulee tämmönen ja toiseen ei, joten ihan täys copypaste tästä ei tullut. Eli toiseen mä tein tämän luukun ja toiseen jäi sit ihan avohylly. Vähän molempien käyttötarpeiden mukaan. Nyt on viimeinen hionta jäljellä. Kaikki on muuten valmiina, paitsi saranat. Mä en ole vielä kokeillut niitä, mä en tiedä onko mä mitannut ne oikein. Mä todella toivon, että mä vaan lyön ne kiinni ja pienellä säädöllä kaikki toimii. Koska tässä vaiheessa mä en todellakaan enää haluaisi alkaa korjaamaan mitään, niin katsotaan. Saranat kiinni, testaus. Sen jälkeen toivon mukaan viimeinen hionta, öljyt päälle ja valmis. Ehkä. Ihme ja kumma, toi koko Sarana-episodi meni yllättävän hyvin, eli tossa kun mä nyt sitten kohta kokeilen sitä ekaa kertaa, näkyy spontaani reaktio, kun mä hieman tuulettelen siinä itekseni. Oli helpotus, että se kaikki toimi ja kaikki meni kohdalleen, koska ajatus siitä, että mä olisin joutunut rakentamaan nämä uudestaan, ei houkuttanut, mutta yleensä tulee tehtyä paljon virheitä ja sählättyy. Tämä osuus hämmentävästi kyllä meni just niin kuin piti.
Sitten lisää VTFn tuotteita testiin, eli toi liimamassa, millä mä kiinnitän noi peilit. Ehkä vähän överi valinta, tää on se kaikista vahvin niistä ja taisin jo aiemmin mainita, että tällä nyt pystyisi varmaan liimaamaan mitä vaan mihin vaan, mutta eipähän aina katu peilit tippumaan, että vaikutti hyvin vahvalta tuotteelta. Sitten oli kaapit valmiina ja asennuksesta ei ole mitään videoa, koska me tehtiin se käytännössä pimeässä. Piti olla sulake pois päältä, että me saatiin ne sähköt kytkettyä samalla. Ja siinä vaiheessa, kun ne saatiin lopulta seinälle, mulla oli kiire lähteä muihin hommiin, joten mä pyysin sitten kaapin uutta omistajaa lähettämään mulle pari videoa näistä, joita tässä sitten ihmetellään. Ja lopputulos ihan jeppis, suht tyytyväinen, asiakas tuntui olevan tyytyväinen. Oli vaikeampi projekti kuin mä kuvittelin, mutta sain kuitenkin lopulta onneksi tehtyä, niin eipä muuta kuin kiitoksia, jos jaksoit katsoa tänne asti ja seuraavaa tulee taas kun saan aikaiseksi.